kuorinta voiden, shampoo päähän ja hoitoaine, jolla saat jopa 30%. Tuuheammat hiukset kosteuttava, suihkushampoo sen jälkeen vartalolle rasvaa, silmäkulmiin nuorentava, voide jos te keskustella. Kasvovesi, meikkivoide, poskipura ja puuteri, huulipura, rajauskynä, luomiväri ja kajaali. Hiusten kuivaus hetken aikaa, raivokasta harjausta, suoristusrauta lakkaa ja pari viimeistely poseerausta. Mä oon niin onnellinen. Mä oon niin onnellinen. Mä oon niin onnellinen, että olen mies. Vähän liian pienet pikkuhousut ja geelitäytteiset rintaliivit. Tässä vaiheessa talossa on jo räjähdysherkkä ilmapiiri. Puoli tuntia kiroilua, mä tajuan olla vastaamatta. Kun sä kysyt, näyttääkö mun takapuoli valtavalta? Vaatekaappi täynnä kaikkea, paitsi mikä sopis niihin kenkiin, jotka tuijotti sua kaupan näyte ikkunalta. Neljäs kaulakoru sopii viimein muuhun asustukseen, korvikset ei toimi, mutta kun on pakko, kaina menee. Nyt oot viimein valmis, vihdoin viimein valmis, ja vaikka ollaan myöhässä, sävy kenkien ja huivin kanssa luulis olevan helppo juttu, mut siinä se ei oo todellakaan.